No niin, Hokiurheilu podcast, jakso numero 11 ja niin sanottu kokoonpaneva voima. Tässä löydään sitten pakettiin se, että mitä niin kuin tällä kaudella keskusteltiin ja sen jälkeen me jäädään sille pienimuotoiselle kesälomalle ja palataan sitten siinä vaiheessa, kun pitsiturnaus on pelattu, että miten meillä pojat menee tässä näin. No kiitos kysymästä. Nyt ilolla lähden tästä kesälomalle nauttimaan siitä kaikesta rahasta, mitä me ollaan tehty tällä meidän podcastilla rälläämään. Sanotaanko, että, niin kuin, että toivotaan, että tästä Vaajakoskelta Jyväskylä asti pääsee. Bussilla pääsee. Niin, uimalla pääsee tässä. Mutta todellisuudessa niin todella hyvää kuuluu ja kiva olla nyt vähän muistelemassa menneitä, että mitä sitä tulikaan touhtua. Joo, sama itsellä. Hyvä fiilis. Silloin tosissaan, kun Pesosharja tässä haastateltiin näillä tiluksilla joutilla sisällä, kun oli vähän kylmä ja sato vettä. Nyt ei ole kylmä eikä sada vettä, niin voi olla tässä pihalla aika komeaton maisemat. Mikäs tässä? Kiva jäädä pienelle breikille ja vetää yhteen, mitä me saatiin tuossa edellisen 10 jakson aikana kasaan. Niin, tämä on eka kerta, kun meillä ei ole minkäänlaista kässäriä, että niinku, vaikka se on kuulostanut siltä, että meillä on käsikirjoitusta, mutta on sinne vähän joutu miettimään etukäteen, että mitä kysellään, mutta nyt vetään kyllä ihan niin sanotusti kainalosta suoraan nämä kaikki hommat. Kyllä. Kesämieli. Kesämieli. Ei tässä lähdetä jännittämään turhia. 10 jaksoa me saatiin purkkiin, mikä on mun mielestä ihan ok suoritus. Meillä oli aika kovia vieraita. Siellä oli ykkösjaksossa Koskisen Kalle, kakkosessa Jonkmanni, kolmoseen saatiin Ahos Ari. Ahos Arska kadonneen kiekkoilijan jäljillä. Nelosessa oli itse J.P. Hytönen. Vitoseen tuli, siellä oli Mauri. Kyllä. Mauri fanien äänen kannattajana. Sitten oli seiskassa Ahvenjärven Jusu, ei kun Mikko Viitanen. Viitanen oli kyllä. Joo. Ja sitten oli Ahvenjärven Jusua ja sittenhän meillä oli tosissaan Pessiä. Ja sitten oli vielä Alasarjan spesiaali oli tossa, joka on saanut aika kohtuu hyvin kuunteluita. Itse asiassa siitäkin on tullut muuten semmoinen niin kuin positiivinen uutinen, julkaistiin tänään, että Pelikaanit tulee pelaamaan ottelunsa sitten, niin siirtyy Hippokselle. Ja sitten mä näin tuossa puhakkaan justiinsa, kun kävin tuossa paikallisessa K-Marketissa ostamassa vissyä. Niin, ne sanoit, että oli sitä vähän aikaa siinä pyöritelty, että ne rupeaa pelaamaan sitten pelissä Hippoksella ja sinne saa kuivaria kaikki niin kuin jätkät varmaankin, että se on ihan kohtalaisen hieno homma, että on. Nyt sitten niin kuin pääsee pois sitä Tikkakoskelta. Tai ei sitä päästä pois, mutta niin kuin se, että kyllä se aina lisää huomioon tulee, kun päästään tuohon niin sanottuun Jyväskylän ytimeen. Kyllä, kyllä. Kirkkaisiin valoihin. Kilpahalliin. Kyllä. Tuo on mahtava uutinen, kyllä. Ja välissä vielä sanotaan, että SummerSlam kävi kanssa. No joo, sehän meillä oli tuossa. Ja siellä me käytiin itsekin. Tommin kanssa vedettiin maailman kovin YouTube-live-striimi. Siinä oli aavistuksen verran semmoista haastetta, kun meillä ei ollut minkäänlaisia aikatauluja järjestäjän puolelta. Meidät häädettiin sieltä pihalle erään vaajakoskelaisen artistin soundcheckia varten, jota ei sitten koskaan tullut. Vieraita oli haastavaa saada. Mutta saatiin kuitenkin vieraita. Mutta saatiin pari. Meillä oli Jokke ja sitten meillä oli Jäsä siinä. Hyvät kommentit saatiin. Siitä mä melkein haluaisin lähettää, jos joku katsoi sen liven niin alusta loppuun asti, kun sanottiin ekan kerran, että me palataan noin vartin päästä ja tultiin 45 minuuttia myöhemmin huolimatta, onko täällä ketään. Niin jos joku todistettavasti kertoo, että on kattonut ja ootellut sen linjojen päässä, niin kyllä me varmaan niin joku suklaapatukka voi jäädä. Kyllä me keksitään Hockey Corner podcast spesiaalipalkin. Mä lähdin 18.45, hyppäsin Vaajakoskelta bussia niin toiseen tapahtumaan siinä. Siihen mennessä mulla oli siinä taustalla auki sen, niin mä en ole nähnyt mitään, mutta se logo oli hyvän näköinen. Täytyy katsoa sitten, että painetaan niitä paitoja siinä, mutta sitä mä kattelin siihen asti. Että noniin. Se oli, mutta ei mitään. Se oli hyvä, että meillä oli semmoinen niin sanottu päivävuoro siellä. Oli vähän vieraita. Ja sitten meillä oli niin sanottu iltavuoro siellä. Joo, siinä oli eri kattaus sitten vielä. Kyllä, kyllä. Sekin meni ihan hyvin. Se oli ihan mallikkaasti joo siinä. Siellä on niin kuin edustanut Hockey Corner podcast kokonaisuudessa. Ja monella eri tasolla. Kyllä, nimenomaan tasolla. Ja sitten viihdyttävintähän tässä asiassa on se, että mä luultiin, että meillä kun katsotaan näitä kuulijoita ja muita, että ketkähän tätä kuuntelee ja moni on sitä kysynytkin, mutta täytyy kyllä sanoa SummerSlamista semmoinen homma, että kun suomalainen mies oletettu saa vähän häppää tuossa noin, niin yllättävän moni ties sieltä meidät ja on myös kuunnellut, koska tuli semmoisia pikkuknoppeja, että kiitoksia kaikille kuuntelijoille ihan oikeasti, että tämä oli ihan mahtava homma, että
jengi on ottanut omakseen. Ja sitten niin kuin meidän vieraat, niin meillähän on tunkua. On. Tulee kyselyitä, että voiko tulla teille tuossa noin niin kuin käymään vieraaksi. Voiko tulla pyörähtään siinä ja muuta, niin se on niin ihan mahtava homma. No on, meillä on vähän niin kuin positiivinen ongelma. Runsauden pula jopa ehkä ensi kautta ajatellen. Että, mutta ei se mua haittaa yhtään. Ei muakaan, ei se... Nyt täytyy vaan ottaa semmoinen järkevä breikki tähän näin ja muuta, että saa niin vähän haistella. Joo, se on ihan varmasti paikallaan ja sitten siinä elokuun puolella, kun ruvetaan virittämään kakkosseasonia tulille, niin meillä on sitten jonkunlainen tämmöinen, ei vedetä ihan niin freehandina kuin ollaan tähän asti vedetty, vaan olisi joku suunnitelmallisuus siinä tekemisessä ja vieraiden esille tuomisessa, niin saadaan tämä homma vielä pykälää kovemmalle tasolle. Kyllä se, joo. Kyllä, katsotaan mitä me keksitään vielä kesän mittaan. Niin, ja jos me mietitään, kannattaa aina muistaa se, että ne, jotka on katsellut ja kuunnellut meitä, niin edelleenkin, niin jos me mietitään vuosi taaksepäin tätä aikaa tässä, niin jokainen, itse asiassa vielä se hakukailu auki siihen harvi hokikorneriin, että niin kukaan ei tiennyt, että tämmöinen harvi hokikorneri tulee olemaan, ja se, että me sitten niin kuin, tavataan, että me ei toista me tiedetty kukaan yhtään mitään. Että niin kuin, jos me katsotaan se kokonaisuus siitä, että miten niin kuin asiat on pyörinyt eteenpäin ja nyt mennään silleen, että meillä on 10 000 kuuntelijoita rikki tässä näin ja tehdään semmoista niin kuin mun mielestä tälle alueelle aika lailla pienen slotin podcastia. Ei ole mitään kuin 3 äijää, jotka jauhaa jääkiekosta ja erittäin hyviä vieraita. Niin tämä on mun mielestä, mä pidän tätä tämmöisenä niin kuin ihan pienten uploadien arvoisena suorituksena. Kyllä että mä niin kuin silleen, tämä on tosi hieno juttu ollut, että on päässyt tekemään ja en mitään kiitoksia teille molemmille siitä. No kiitos. Kiitos itsellesi myös ja Summerslamiin mihin mä palaan vielä sen verran tässä Heikin hehkutuksen jälkeen, että se mikä oli niin kuin merkille pantavaa, niin siellä tuli nykyisiä liigakiekkoilijoita, entisiä liigakiekkoilijoita, ihmisiä joita en ollut koskaan tavannut, niin tuli ihan suoraan käveli kohti ja löi nyrkkiä tai kätteli ja sanoi, että jätkät, teette hyvää podcastia. Ja se, mikä pelaajilta varsinkin tuli se palaute, niin niistä meidän 2 jaksosta, että kun uskallettiin spekuloida ja uskallettiin nostaa kissaa hännästä pöydälle, vaikka kynttä tuli välillä, no ei nyt tullut Maasalan Tanelille terkkuja, ihan kivasti otit meidät. Joo, eikä tullutkaan. Mutta se, että se positiivisen palautteen määrä, ja Suutari Saku sanoi hyvin siinä, kun näin, Sakukin oli, ehkä se oli yhden oluen ehtinyt nauttia, niin että kysyi multa, että millä tuntuu olla julkis. Mä sitten, että no, en mä nyt oikein miellä itteeni julkiksi. Sitten se katsoi ympäri ja sanoi, että hei, kaikki tuntee sut täällä. Mä että niin, no se on kyllä melko pöyristyttävää. Että on meitä joku kattonut ja mahtava sillä lailla saada tämmöistä palautetta ihan suoraan tuolta niin kuin jopa joukkueen sisältä. Kyllä. Ja sitten muutenkin se SummerSlam ihan meni tuossa hyvin, että sehän kerättiin taas varoja, siellä kaupattiin Kurri pelipaitaa, oliko Kemenin paitaa, oli Kemenin keppiä. Minä olin siinä, siis siinä iltavuorossa, joka sitten ei nähnyt sitä huuhtokauppaa. Mm. Mutta 17 000 oli rahaa hankittu, siis eli 17 000 €. Eli se on todella hieno juttu. Ja kaikkihan menee sitten lyhentämättöminen niin, tähän nuorten liikunnan tukemiseen ja muuta. Ja sinä voi laittaa sitten, SummerSlamin kautta löytyy ne yhteystiedot, niin voi laittaa sitä hakemusta menemään. Että jos on semmoinen tilanne, että välttämättä ne rahat ei riitä siihen hommaan, niin tuohon harrastamiseen, niin sitten voi pistää sitä hakemuksen sisään, että josko siellä löytyisi sitten sponssihommia siihen. Ja useita kiekkoilijoita ja useita urheilijoita on tuettu kyllä tuota kautta jo, että on, sekin on mahtava homma. Se on loistava se ajatus, mikä siinä takana on, että kyllä saadaan hyvät bileet aikaiseksi, mutta saadaan myöskin tehtyä aika isoja summia rahaa hyvän tekeväisyyteen. Että kyllä. Itse liputan kyllä sen tapahtuman puolesta ja sen merkityksen puolesta. Kyllä. Kiva, kun päästiin. Kiitos SummerSlamin porukalle, että saatiin olla mukana ja toivottavasti myös ensi vuonna vedetään se vähän suunnitelmallisemmin, niin saadaan sitten tehtyä sitten vielä no se paljon ei tarvitse parantaa, niin tulee kovempi juttu, mutta saataisiin tehtyä niin kuin mahdollisimman hyvä siitä. Niin. Otetaanko iltavuoro erikseen tuossa sanoa? Joo, me voidaan ottaa iltavuoro. Iltavuoro voisi päivystää täällä Vaajakosken paikallisessa. Poissa sähköpotkulautojen vaikutuspiiristä. Anteeksi, Heikki. Mitään. Vastoin. Keksitään lisää vauhtia ja viritetympiä lautoja. Siihen me satsataan seuraavalla kerralla. Kyllä. Mutta mitäs ajat muutenkin, jos miettii tätä kautta, niin mitä teille jäi mieleen tästä, näin, kun tämä on nyt 11 jaksoa ja muuta, ja 10 jaksoa ollaan tehty, ja sitten on ollut urhospesiaalia. Ja tavallaan
mä niin kuin haluaisin ottaa kiinni siihen, mistä tässä on monta kertaa ehkä puhuttu jo ennenkin, mutta mun mielestä tämä on ollut joka kerta semmoinen niin kuin hauska ilmiö. Esimerkiksi me aloitettiin tämä touhu ja siitä terveisiä Tuomakselle. Joo. Oliko Silver Fox? Silver Fox. Electric Fox. Electric Fox. Ja Tuomas Kokko. Joo. Oli suurena apuna kyllä siihen, että saatiin tämä synnytettyä. Saatiin homma käyntiin. Niin siinä oli jotenkin semmoinen erikoinen, tai täytyy kuvastaa koko hommaa, että kun oli tavallaan Tuomas oli entuudestaan tuttu kaveri Rikulle ja taas Heikki sullekin joo, olla. Kyllä. Ja kun itse en tiedä niistä tiloista mitään ja ekan kerran kun sinne kerrottiin ja mentiin sinne toimistotilan kellariin ihmettelemään, josta löytyikin aika uskomattoman hyvä studio. Että tavallaan se ulkopuolinen miljöö, niin kyllä mä vähän aikaa mietin, että mitäs ihmettä, mihin tässä on oikein tulossa ja näinköhän täältä podcasti leivotaan, mutta niin vaan. Lähti homma käyntiin, joka sitten kimmotti ehkä siihen, että jollain lailla aika pienellä tai semmoisella niin kuin yhteisellä hyvällä ollaan saatu tehtyä semmoinen niin kuin tosi siisti juttu. Kyllä. Ja vielä niin kuin, jos joku lukisi vaikka meidän WhatsApp-ryhmää ja näytettäisi se, että mitä siellä on keskusteltu ja sitten mitä tältä kuuluu ulos, niin se voisi olla vaikea niin kuin nähdä se, että tavallaan mikä on se kontrasti. Että se on just se sama, mikä on siinä Tuomaksen studion pihalla ja mitä se on siinä sisällä. Kyllä. Että jotenkin se on tosi siistiä ja hauskaa, että ollaan saatu leivottua. Fake it till you make it. Nimenomaan. Eikä sen ikään tarvinnut siis feikata, mutta se, että mä luulen, että tässä on niin kuin siistejä juttuja vielä tulossakin. Ja ehkä jos mä vielä peilaan sitä viime kautta, niin just sekin, että kun eihän meilläkään niin kuin sinällään, me seisotaan siellä hallin kulmassa, eikä jos silleen kompetenssia sinällään kysellä keltään yhtään mitään, niin on tietysti ollut tosi kiva, että tähän on tullut porukkaa kertomaan meille niin kuin vaikka ja mistä. Kyllä. Että tästä on auennut ihan uusi kulma niin kuin tuohon jääkiekkoon niin kuin itselle ja sitten toivon mukaan myös meidän kautta muille. Et esimerkiksi yksi semmoinen lempparihaastattelu niin viime kaudella, toki kaikki oli hyviä, jos pitää nostaa, niin JP:ltä tuli tosi hyviä juttuja, mistä ei niin kuin ollut itsellä mitään hajuakaan, että siitä aukesi semmoinen verho tietyllä tavalla. Ja sitten vastaavasti Jusun kanssa oli tosi mielenkiintoinen keskustella, koska siinä oli tavallaan niin pitkältä kokemuksia. Tämä sitten jotenkin tuntuu, että sitä katsoo sitä peliä Jusu Ahvenjärvi niin eri linsseillä kuin tämmöinen nuori knoppi, joka siellä vähän pyörii jaloissa. Ja se, että jollain lailla että oli ihan kiva, että saadaan sitä podcastikin tehtyä, mutta siisti homma, että pääsi kuuntelemaan Jusulta juttuja. Kyllä. Itsellä jäi kanssa päällimmäisenä niin meidän loistavat vieraat. Ne oli niin kuin semmoinen kruununjalokivi. Mutta myöskin se, että miten paljon saatiin hyvää niin sanottua kuulijapalautetta. Ja sitä kautta pystyttiin niin kuin kehittämään tätä. Tosin välillä mentiin ehkä vähän turhankin kaasupohjassa. Tehtiin pitkiä henkilöhaastatteluita useampi jakso putkeen. Mutta niistä taas voidaan ottaa ensi kaudelle oppia, että ehkä saadaan sitä spekulaatioa sit joka jaksoon ja sitten saadaan vieraita. Että ei tehdä ihan niin pitkiä henkilökuvia, mutta kyllä. Ihan erilaisen, niin kuin Tommikin sanoi, niin ihan erilaisen näkökulman on tänne jääkiekkoskeneen saanut tämän kautta. Tietysti se Harvi ja Hoki Corner auttoi siinä vähän, mutta sitten myöskin teidän kanssa, kun on päästy spekuloimaan ja pohtimaan ja vieraita haastatteleen, niin onhan tämä nyt ihan huikeata hommaa. Kyllä. Juuri näin. Mitäpä tuohon lisäämään? Niin. Mulla ei se... Se oli hyvä, että se tuli se palaute sitä asiasta. Mä lähdin silleen päin purkaan sitä, että se palaute tuli sitä, että meidän pitäisi keskenämme enemmän spekuloida tuossa ja muuta. Mä oltiin innossa, kun me saatiin niitä vieraita tuossa ja muuta, ja se oli niinku todella hieno juttu ja silleen. Mutta sitten kuitenkin siellä kaukalolaudalla jokainen on sen verran aikaa viettänyt, että joku näkökulma olemassa asioihin. Ja se on hieno kuulla, että sitä näkökulmaa arvostetaan. Että se on se mikä niinku lämmittää tosissaan mieltä, että niinku... Että uskaltaa tuoda asioita ulos. Mulle jäi niinku monesta, siis JP-juttu oli ihan oma juttu, koska niinku en mä sitä tiennyt niin sitä semmoista niinku syvältä kaikkea niitä hommia. Se oli se Arskan kaikki niinku silleen, että oli hyvä, kun mä muistan sen, kun mä kysyin, että kuka on pahin hyökkääjä koko ajan, sitten se oli, että Mosiakin. Mosiakin Aran sille ylös aina ampui, ja tossa noin muuta tuli silleen, että kun se niinku Arinkin tiennyt ja tuntenut niinku tosi pitkään, ja tossa niin sitten tuli... Niinku tuli kuin apteekin hyllyltä ne vastaukset. Jusu, no niin, henkilö tämmönen niinku, se voisi rinnastaa kaikkien henkilöjohtamiseen niinku oikeesti mitä tapahtuu tässä
kaikissa yrityksissä ja se semmoinen niin kuin tyyli tehdä näitä asioita niin on todella niin väkevä niin kuin ihmisten kanssa. Kyllä. Viitasen haastattelu. Viitanen, kun ei hirveästi anna niitä haastatteluita yhtään mihinkään, niin sitten se pyyhältää tuohon meille, niin silloin täytyy sanoa, että eka kerran, kun saatte kysyä ihan mitä haluatte, oli sopimus sen kanssa ja sitten ruvettiin niin kuin jauhamaan sitä asiaa siinä ja pikkusen puristeltiin ja käänneltiin ja käänneltiin ja käänneltiin ja se oli ihan mielenkiintoista keskustelua sille ja Viitanen sanoi, että kyllähän kakkososankin tulee tuohon paikan päälle. Kyllä. Ja se tehdään kyllä ehdottomasti, että se tässä on niin semmoisia tähtihetkiä. Plus sitten se, että se meidän Alasarre-korneri, mikä oli tässä, niin sitä ei sovi unohtaa, koska niin kuin siinä on pohdittu tätä kuuluisaa kakkosdivisioonaa tietysti aika paljon. No se oli tietysti se näkyvin, koska se oli viimeinen sarja, mitä käytännössä pelattiin Suomisarjan playereiden ja Suomisarjan niin kuin finaaleiden kanssa. Niin tota, sitä totta ehdottomasti jatketaan ja siitä kiitos kaikille ja kiitos siitä jaksosta, mikä tehtiin se, tota, niin, se spesiaali siitä kakkosesta. Ja se oli, niin kuin ihan, se oli hauskaa kuunneltavaa se homma, että tota, ihan kokonaisuudessa sitten myöhemminkin itse kuuntelin, että tota, niin, se oli ihan hyvää sellaista jauhomista, koska niin kuin, ei se ole semmoista, no se on rautaliikaa, mutta kun monella on just se, että siellä juon kaljaa ja muuta, niin kyllä siellä varmaan kaljaakin joskus juo, mutta kyllä siellä joutuu nykyään pelaamaan, että se ei ole kuin vanha kolmonen, mitä pelattiin Vaajakoskella ulkona, että kun se oli kuin riitti, kun tuli paikalle, että siellä joutuu nykyään niin kuin nivusetkin oikeasti oikoin, niin kuin lähtee johonkin kakkosen niin kuin pelailemaan. Joo, no, se oli todella mielenkiintoinen jakso, se rautaliikaspesiaa. Sitten teillä on pakko ottaa tuon kommentti, muista vielä itse semmoisia ensimmäisiä jääkiekkomuistoja, mitä on, kun Petävedellä pelattiin kanssa, Petpet pelasi jotain ulkosarjaa. Ja nelostivarja. Todennäköisesti. Nelonen oli jo. Ja mä olin selkätä avaamassa jäähyboksi ovea. Ja okay. Mä en muista, että minkä joukkueen, tai siis, että mistä se oli lainalla sille Petpettiin veskari, mutta se oli jotenkin todella hieno hetki semmoiselle alle 10-vuotiaalle kaifarille, kun oli siinä toisella erätauolla kuuntelemassa vihjeitä. Se kaveri sanoi, että kakkoserätauollinen veskari aina yksi punainen koffi ja kaksi punaista mallua, niin pysyy hermolla jäässä sen kolmannen Niitä oppeja mä yrittänyt vaalia itsekin tässä nykyisellä. Juniorit, älkää kuunnella. Veskari tarvii hermohoitoa. Kyllä. Niin kyllä siellä, mutta mä en puolikkaan kauden pelannut silloin, kun Raasakan Jouko pelasi ja oli Vesa Kuha oli pakissa oikeasti lyömässä. Ja oliko Tero Snake Lehikoinen vielä. Ja mä pelasin häkkipäänä siellä ja sehän oli vähän semmoinen niin no-no siinä hommassa. Niin kyllä sielläkin kävi porukka niin oikeasti Vaajakosken kopitakaan. Siellä veettiin punaista mallua, eli spandus niin käryy nousi sieltä ja painamaan teräsoit päällä kävi porukka spandulla, niin kyllä se oli uskomatonta. Mutta jos mä vielä palaan pikkusen taaksepäin siihen meidän spekuloimiseen, mitä vähän toivottiinkin, niin tietyllä tavalla yksi semmoinen tekijä, minkä takia sitä ei ehkä tullut niin paljon, oli, että ajankohdallisestihan me herättiin tähän podcastiin aika myöhään. Totta. Tämän vuoden puolella. Ja sanotaanko, että siinä kohtaa aika... Tai tavallaan, että ei ehkä tehnyt mieli lähteä lyömään lyötyä, että Jypillä ei pyyhkinyt siinä kohtaa kovin hyvin. Ja nyt tavallaan ensi kaudellakin, niin jos tuossa ollaan alusta asti hököillä, niin ainakin, niin kuin, ainakin kaksi kierrosta on mielenkiintoista. Kyllä mä näen, että ensi kaudella niin voitaisiin vähän suunnitella jopa semmoista järjestystä, että tehdään ihan tämä podcast-jakso ja sitten jos tulee mielenkiintoisia henkilökuvia, niin sitten tehdään semmoinen henkilökuvajakso erikseen, että sitten pysytään siinä... kuitenkin siinä niin sanotun pelinkin spekuloinnissa ja analysoinnissa tiiviimmin mukana, koska se on mitä meiltä on pyydetty ja totta kai sitä me pyritään sitten tarjoamaan. Kyllä. Nyt on pakko sanoa, kyllä tästä ei varmaan kuvaa näin, mutta tämä on ensimmäinen kerta, kun yksikään meidän vieraista nuolee Heikin jalkoja täällä. Niin on. On kyllä huikea hetki. On. Täällä on kaikki Vaajakoskella mahdollista. Kyllä. mutta niin kuin tässä jaksossa, niin nyt sitten ruvetaan spekuloimaan jossain vaiheessa tulevaa Jypin kautta ja on tässä näin, että antakaa jätkät raippaa, niin kommentit katsotaan nyt, koska odotukset on niin kovat, että nyt täytyy vaan niin kuin lyödä vaan vettä myllyyn lisää mun mielestä. Kyllä. Että... Otetaanko saman tien ensi kauden analysointia? Meiltä lähti hyökkääjiä ja puolustajia muutama pois, mutta meillä on tullut aika kovia paikkauksia tilalle. Siellä nyt ainakin nimiä, ketä nyt äkkiä tuossa kun ajelin tänne, niin muistelin, että siellä oli Puustista, Roobaa, turkulainen teki onneksi vuoden jatkon. Kyllä. Sitten tuli eilen julkaistiin tämä kanadalainen, sanokaa nyt se. Geo Platt. Platt, joo.
Vanha Ilvekseen. Kyllä. Ja sitten meille tuli Teekö puolustukseen tosi Ruotsista. Tosi vanha Ilveksi. Eikö sitten ole aikaa? On, no, siis on jo. Vanha, niin vanha, siis oikeasti tosi vanha oikein. Se oli kuin 90 kaas, kun se pelasi. Niin, niin. Niin, että se 13 vuotta sitten ollut. Joo, joo. Se on vanha ukko. Niin. Se, sen jälkeen tahkonut aika kovia liigoja kuitenkin, KHL ja Sveitsiä. Ja, ja sitten meille tuli Ruotsista tuli tämä puolustaja, oli Winbergikö sen nimi oli? Mikä se oli? Lindgren. Lindgren, anteeksi, joo. Joo. Ja tietenkin sitten meidän valmentaja porukka Rautakorven johdolle, ja siellä Nemo antaa sitten raippaa silloin, kun Jukka ei kerkiä. Niin itse ainakin näen, että on kyllä pitkästä aikaa, moneen vuoteen on semmoinen kausi, että jota odottaa mielenkiinnolla, että pirulauta sentään, mitähän sieltä oikein tulee. Joo, ja sitten niin kuin, kyllä minusta tuntuu, että viime kaudellakin oli semmoinen ihan oikeasti aihio siinä alkukaudessa, että nyt tavallaan, jos se saadaan piettyä se sama linja, että Jyppihän viime vuonnakaan aloittanut huonosti, ja nyt meille jäi kuitenkin siitä viime vuoden nipusta aika pelimiehiä. Kyllä. Mm. Amerikan pojat edelleen jatkaa. Ja haluaisin uskoa, että niin kuin sanoit, jännityksellä otat, mihin suuntaan se lähtee. Joo. Ja jollain lailla mulla on aika vahva luotto siihen Rautakorpeen ja siihen pelityyliin, että tavallaan se ei ole niin kuin se häviäminen putkissa. Se ei ole missään muuta vaihtoehtoa. Se luulen, että siellä reenataan aika kovaa tällä hetkellä. Kyllä tossa, mitä on Jypin Instagram- ja Facebook-videoita kattonut, niin Harjun portaista on varmaan 5-6 milliä kulunut pois tämän kesän alkukesän aikaa. Niko Seppälän treenivideoita kattonut, siellä haetaan maksimivoimaa, siellä haetaan räjähtävyyttä. Olen melko varma, että Jyppi on siellä 3-4 kovakuntoisimman liigajengin joukossa siinä vaiheessa, kun syyskuun alussa kiekko tippuu jää. Et kuntopohjasta ei pitäisi tällä kaudella jäädä ainakaan kiinni. Joo, ja sitten jollain lailla viime kauskin tavallaan indikoi kuitenkin semmoista kivaa niin puhtaasti rahallisestikin, että siellähän tuli kuitenkin 300 tonnia plussaa. Niin, melkein 4. Niin, kyllä. Tilikaudesta, joka kertoo ehkä kuitenkin sitä kieltään siitä, että kyllä tuolla niin kuin jollain lailla varmaan semmoista painetta ja haluaa nyt käyttääkin sitä rahaa. Kyllä. Ja niinhän siinä itse asiassa taisi Seppänen omalla naamallaan ensimmäisessä tiedotustilaisuudessa mainitakin, että nyt lyydään niin kuin kättä taskuun ja laitetaan homma takas raiteille. Niin. Siltähän se on vähän niin kuin näyttänytkin, ja mä niin kuin jotenkin haluaisin uskoa, että toi ei varmaan vielä ole tässä, että kyllä siltä jotain on vielä ässien hihassa. Kyllä mä oon vahvoja huhuja kuullut, että sieltä ehkä 1-2 nimeä vielä saattaisi putkahtaa tähän. Pakkeja pari kappaletta. Niin, kesän aikaan, ja senkin tiedän, että sieltä on muutama lihavakala uinut verkosta ohikin, että on kyllä ihan tosissaan on lähdetty tekemään sellaista joukkuetta, mikä pystyy sinne playoff-paikkoihin ainakin haastamaan hyvin. Kyllä. Joo. Se lähti kuitenkin silleen, että jos miettii sitä tiedotustilaisuutta, mikä silloin oli, niin sanottiin, että nyt ruvetaan rakentamaan kilpailukykyistä joukkuetta. Ja sitten tuli Korpela siihen ja sanoi, että toimitusjohtaja Korpela ja kertoi, että nyt ollaan, mennään digitaaliseen karamiin ja reagoidaan juttuihin ja sillä tavalla. Ja toisaalta kyllä täytyy sanoa tässä vaiheessa se, että se kuulosti vähän samalta, mikä on niin kuin 2020-luvulla niin kaikkien suomalaisten PK-yritysten toimintakaava ollut, että mennään digitaaliseksi, ollaan isompi, ollaan haluttu yhteistyökumppani ja kaikki nämä tarinat, mutta kyllä siinä niin kuin semmoinen murune oli, ja sitä on todisteltukin sillä tavalla, että siinä vaiheessa kun Roopa julkaistiin, niin saman tien Roopan paita oli, eli tehtiin niin sanotut ilvekset siinä. Eli kun Mörkö Marko tuli silloin loppukaudeksi, niin paukautettiin niin Markon niin kuin paidat myyntiin, ja nyt oli Roopan paidat myynnissä. Kyllä. Mun mielestä se fanituotemyynti pitää tehdä just näin siinä, että niitä ottaa ne ennakkotilaukset sisälle, ja siinä vaiheessa kun jengi on painanut 15 kertaa kyllä, tahdon, niin näitä paitoja, niin sitten toimittaa ne milloin toimittaa. Joo. Sille mitään, kun ne kerkeää kuitenkin ensi kaudelle sitten sinne katsomoon jengille. Se, mitä mä niin kuin tässä pikkusen mietiskelen, että kun tässä alkaa olla jengiä aika paljon, ja jos mä tässä vähän eilen kaavailin tässä näitä kenttiä, miten nämä nyt menee tuohon noin, ja kirjoittelin tähän kännykkään sille ylös, niin jos miettii, että ykköskenttä voisi olla vaikka Puustinen, Christopher, Gardiner. Kakkonen, Roopa, Platzer, Turkulainen. Kolmonen, Kemel, Geoff Platt, Severi Lahtinen.
nelonen, Siikanen, Strooka, Wiedgren. Vitosketju, Heljanko, Perttu, Salonen. Kutosketju, Petman, Koskela, Valkeajärvi. Seiskaketju, Tohila, Lassila. Siihen ei vielä sentteriä ole, mutta eiköhän sekin löydy jossain. Niin tässä alkaa olla häivittävän paljon, niin oikeasti tässä on niin 7 kentällistä hyökkäjiä. Kyllä. Et 21 tästä on siis yhtä vaille 2-3 siis täyttä hyökkäyskentällistä, eli 20 hyökkäjää. Ja sitten kun katsoo tätä pakkeja, täällä on sitten, niin kuin, jos laittaisi vaikka, niin miten sinä nyt piskisi siitä, kakkonen Winberg, Peltola Lindgren, Ottavainen Seppälä ja Malinen Koskela. Mm-hmm. 8 pakkia. Ja sitten jos tulee pari pakkia lisää, niin sillä on oikeasti 20 hyökkäjää ja 10 pakkia. Että miten niin kuin löytyy niin kuin peliaikaa näille kaikille? Että niin kuin tässä nyt on semmoinen, että kun on otettu, jos on, esimerkiksi tuo Perttuhan pelasi viime kaudella niin kuin Mesukkaa Imatralla, joka on niin kuin taitava jätkä, voitti A-junnujen pistepörssiin. Niin mitenkä löytyy sitä peliaikaa? Ja sitten tämä, että se mua mietityttää tosi paljon tässä, että kun nyt Kemelillä on se the kausi, milloin pitää tehdä ne the jutut. Se oli muuten sinne vaan onnittelut. Joo. Se oli erittäin hyvä varausnumero ja se kävi niin, kuin niin uskomaton määhä, että pääsi sinne Predatorsiin, että Janneke Käläinen laittoi Twitteriin sen jälkeen, että en tiedä suunnilleen, että mitä nyt tapahtui tässä. Kyllä. Että saatiin Kemeli. Nitte. Kemelin pitää lyödä läpi. Kemeli tarvii jonkun, joka ruokkii siinä. Onko se Geoff Platti? Okei, Platilla on ollut ne viime kaudet, ne on ollut semmoista niin kuin alle 20 pinnaa. Ja okei, vanha pelimies, hyvä aloittaja, hyvä varmasti ylivoimalla. Mutta kun se jalka ei välttämättä liiku enää tuollaisella 3-7-3-8 jätkillä niin käsittämättömän hyvin, että sitten se pitää jollain niin kuin tehdä, että niin kuin, miten se saadaan rakennettua siihen Kemelin ympärille, että sitä Kemelistä nyt tehdään se NR-jätkä. Plus sitten se, että miten nämä seuraavat, kun tässä rakennetaan tämä tulevaisuutta ja puhuttu siitä, että nyt sitten mennään niin kuin eteenpäin ja tulevaisuus tässä näin, niin miten me rakennetaan ne? Puustinen ei ole nuori poika enää. Jos katsotaan sitten, no Platt ei ole nuori poika. Nämä on yhden vuoden soppareita. Oliko Platzerilla yksi vuosi? Puustisella oli pitkä soppari. Silloin 3 vuotta. Oliko Puustisella 3? Okei. Mutta joo, niin kuin sillä tavalla, että niin kuin, tässä on vähän nyt semmoinen homma, että miten me tässä, okei, okay, no tuo Puustinen meni ohi, mutta jos niin kuin sille, että kun tässä on kuitenkin se, että tässä aika vanhoja ukkoja alkaa olla sille, ja pitää olla niin kuin Jusu sanoi, että niitä soidunkantajia pitää olla tässä hommassa. Ja sitten meillä on niin Rautakorpi valmennuksessa ja muuta, niin miten tässä, niin kuin, mitä tässä haetaan, kun aikaisemmin ollaan rakennettu aina niistä paikallisista tekijöistä se juttu. Nämä on kaikki ostoukkoja tällä hetkellä, mitä on. Tällä paikallisuutta edustaa tällä hetkellä minun mielestä täällä Kemeli, Koskela. Ja Malinen. No kyllä mä Rooban laskisin. Ja turkulaiset. Niin, turkulainen. Kyllä mä ne laskisin vielä paikallisiksi, koska niillä on niin pitkä täällä, kauanko Rooba pelasi 5 vuotta. Kyllä. Samat Jerry, niin kyllä mä lasken heidätkin paikallisiksi voimiksi. Niin, mutta niin kuin, saadaanko me rakennettua semmoinen samanlaista dynastiaa tuossa, mikä oli silloin 2010? Niin, se on hyvä kysymys. Koska niin kuin, nyt tällä hetkellä sentteriosastohan tässä näin niin kuin, no tässä on Platzer. No Platzer on hyvä. Christopher, no pikkusen jäähyherkkä kaveri on nimittäin tuossa huitamaan tuossa. Se on mun mielestä kolmossentteri tässä. Ja väittää, että jos Perttu pelaa yhtään paremmin, niin se syrjäyttää Christopheri. Ja Platt, täys kysymysmerkki. Ihan täys kysymysmerkki sen suhteen, että miten tehty. Että niinku, tai jotenkin nyt mun mielestä semmoinen. Mä haluan, että mä oon väärässä, mutta niin kuin sitten mulla toisaalta just se, että niin kuin, kun aina on rakennettu sitä paikallisuutta ja tehty, mutta nyt tässä on mun mielestä semmoinen, tässä on niin kuin ostojoukkojen kasassa, haetaanko me nyt tälle vuodelle, kun korona on ohi, nyt me isketään, nyt me tehdään yksi vuosi ihan helvetin hyvää, ihan vitu hyvää homma tästä jutusta, ja sen jälkeen sitten niin seuraavalle vuodelle taas joudutaan kasaamaan rahalla uusi joukkue. Otetaanko me nyt katsomo täyteen, tehdäänkö me näitä juttuja sillä tavalla, että niin kuin menetään, otetaan nyt kuule rahat oikein kunnolla irti tästä kaudesta, kun tulee hyvä kausi. Ja sitten taas vedetään alaspäin. Että niin kuin, koska tämä on vaatinut, tämä on 1,5 miljoonaa vähintään vaatinut tämä homma. Melkein kyllä. 2 miljoonaa siitä, koska mä tiedän, että, tai voisin väittää, että tuo Rautakorpi ei ole ilmanen, Nemo ei ole ilmanen, Platt ei ole ilmanen. Puustinen ei ole. Ei, Platzer ei todellakaan ole ilmanen. Mutta mä haluaisin nähdä sen asian niin, että tässä ehkä ollaan haettu nyt semmoinen jengi, millä saadaan hippos täyteen, tai ainakin
sanotaan, että 80% täyttöastetta. Mm. Palautetaan joukkueen uskottavuus kilpailullisesti. Päästään pelaamaan sinne sijoista ehkä 6-8, 6-10, mikä voisi olla realistinen tolla. Ja siellä nyt on kuitenkin omia nuoria kavereita jonkun verran kasvamassa. Toiveita on, että sieltä voisi joku paluumuuttaja ehkä tulla tässä lähitulevaisuudessa parin kolmen vuoden sisään. Vähän Sveitsin suunnassa saattaisi olla liikennettä tänne päin. Saataisiko sieltä tuotua sitten taas muutamaksi vuodeksi potentiaalista jyväskyläläislähtöistä jääkiekkoilijaa. Mutta ehkä se suurin homma minun mielestä tässä on nyt se, nimenomaan se uskottavuuden palautus. No se tällä kyllä tehdään niin kuin siinä, mutta sitten niin kuin, jos me niin kuin mietitään sitä, että kuinka moni rupeaa saamaan ykkös-, kakkos-, kolmosketjusta näistä omista kasvateista, jos Kemeliä ei lasketa, niin peliaikaa. Ja kuinka moni mahtuu siihen top 4 pakkeihin tässä, niin Maline ei ole vielä minun mielestä valmis. Tässä näin niin kuin semmoinen on taitoa, on liike, on hyvä ja kaikki semmoinen. Mutta ei ole niin kuin sillä tavalla vielä, kun saa 5 peliä liikaa viime kaudella, eikä oikein Mestistäkään pelas A-junnossa aika hemmetisti. Sitten mun omat syövähampaat, eli Koskelan veljekset tuossa noin. Niin kovaa duunia koko ajan, mutta ei tämmöisessä nipussa, niin Koskelan veljeksille, niin nelos, kolmas pakkiparissa tai seiska pakki noin toinen, ja sitten sentterinä pääsee sutimaan ehkä neloskentässä sen 7 minuuttia peli. Mutta niin kuin omia kasvattajia, niin tässä nyt vähän valitettavasti tuntuu siltä, että tässä on pikkusen semmoinen tilanne, että vähän pahalta näyttää. Se, että täällä on nuoria hyviä jätkiä, esimerkiksi jos Siikanen ja Wigren, niin on semmoisia, jotka niin kuin tulee taistelemaan niistä pelipaikoista, mutta ensimmäinen top 6, mikä on veitty siihen niin kuin kaksi ekaa ketjua, niin ne on kyllä niin kuin, ne on nyt kyllä niin kuin naulattu siinä. Ja musta vähän tuntuu siltä, että uskallan sanoa, että Kemelilläkin tekee oikeasti vähän haasteellista jopa päästä noihin kahteen ekaan kenttään tuossa. Ylivoimalle pääsee siihen kuuluisalle paikalle ja vetää läissyä, mutta se on tällä hetkellä Predatorsille, se Predatorsin ukko tuossa. Ja tulevaisuus näyttää jääkiekkoilijana erittäin hyvälle ja kova tekemään duunia. Ja niin kuin nähtiin ne videot siellä NHL-tilaisuudessa, niin siellä on niin kuin isä jäädytty sen jäähdytallin eteen se, jää, ja poika siinä veteli takaperin tyyli 3-vuotiaana jo ympäriinsä ja muuta. Mutta se, että saako niin kuin peliaikaa ihan tarpeeksi tässä, niin tämä on nyt se juttu, että mikä se tulevaisuus on. Jännä nähdä. Siis sitä faktaa vasten kuitenkin tavallaan mä ymmärrän sen pointin, mutta samaan aikaan viime kausi, kuitenkin tilastollisesti. En tarkistanut tai tehnyt faktoja, mutta siitä katsomasta tilastoja tutkailemalla. Siellä yksi kaveri oli, joka tilastoja keräsi tosi paljon ja laski prosentteja. Niin kuitenkin viime vuosi oli Jypin huono, vaikka sarjasijoitus nousi, niin se oli huonoin kotiotteluissa. Tai niin kuin periaatteessa tuossa lähitapiolla pelattu kausi. Eli vähiten kerättiin pisteitä, mitä 2000-luvulla on kerätty. Just. Himassa. Joka tietyllä tavalla on myös semmoinen hälytysmerkki, että tavallaan ehkä sitä tulevaisuutta, koko organisaation, koko junnupolun uskottavuutta, niin kyllä se joku peliliike tarvitaan mun mielestä nyt, että saadaan niin kuin hepinää tötteröä ja sitä kautta. Jännä nähdä kyllä esimerkiksi Koskelan veljesten kohtalo, että miten käy, kuinka paljon pääsee pelaamaan ensi kaudella, koska viime kaudella musta tuntui, että oli jo vähän niin kuin tilaa. Hetkinen, kumpi Koskelosta pelasi nyt nimenomaan hyökkäjinä? Kumpi oli pakko? Santeri hyökkäsi. Ja Santeri hyökkäsi sen koko loppukauden Jypin mukaan. Joo, 2-2. Ja jollain lailla niin kuin voisin kuvitella, että siellä on jotain diilejä kulississa ehkä tehtykin, että pitää, tai mistäs minä tiedän. Ei se ole kuin seurataan. Se rupeaa tuossa sanotaan, että syyskuun puolivälissä, niin sitä nähdään jo. Ja kyllä mä veikkaan, että jos Kemelin Jokke pystyy avaamaan kauden samalla tasolla kuin millä se avasi viime kauden, niin kyllä siellä ykkös-kakkoskentän pelipaikkaa rupeaa olemaan tarjolla. Ja näkisin, että sitä ehkä kokeillaankin varmasti niin, että siellä on semmoinen kaveri, joka pystyy Jokkeen ruokkimaan. Pakko siellä olla. On. Se on ihan pakko olla siellä. Mä oon muutaman valmentajan kanssa tässä näin soitellut, silloin kun tuli tämä treidihomma tässä, niin soiteltiin heti aamusta semmoisen vanhan tutun kanssa tuossa, niin se tarvitaan nyt semmoinen, ja Plätistä se ihan varmasti tehdään tässä. Platseri se ei ole minun mielestä, mutta Plät on se semmoinen niin kuin rauhallinen sentteri, joka tuo sen kokemuksen siihen, niin mä uskallan väittää, että
platsien läväytetään, mutta kenet se niinku syrjäyttää täältä näin, koska se on puustinen turkulainen Rooba Christopher Gardner. Siinä on niin järkyttävä nippu, niin se turkulainen on ainut, joka se pystyy niinku tästä porukasta vetämään niinku syrjää sitä ihan tosissaan. Enkä mä näe sitä, että Jerry sieltä syrjäytetään. Mä näkisin, jos minulta kysyttäisi ketjuja, niin ottamatta nyt kantaa, onko se ykkös- tai kakkosketju, mutta kyllähän siinä ensin alkuun on varmaan puustinen Rooba turkulainen. No, miten meidän sentteri siinä sitten? Kuka niistä pelaa sentterin, mutta... Puhteen Rooba Turkulla, ei siinä ole sentteriä. Ei ole, niin. Ei ole. Kyllä se pitää siis... olla platseri tai joku platseri. No joo, se voi olla, että siinä on sitten... Koska Jerry on onnistunut kuitenkin sekä Rooban että Puustisen kanssa aikaisemmilla kausilla. Ja ihan varmaan sitä pyritään jatkaan. Kyllä. Koska on tuttuja kavereita, vähän aivotukset on selvillä, mihin sitä kiekkoa voisi laittaa ja mihin sitä voisi tulla. No sitten Gardiner tarvii myöskin sen ruokkijan. Mm-hmm. Voisiko siinä olla sitten Blatt centerinä Gardiner ja Kemel? Olisiko yksi mahdollisuus? Voisi olla. Siinä olisi kaksi kovaa maalintekijää ja sitten olisi kokenut sentteri. Niin, siis toi on yksi vaihtoehto, mutta kun mä näkisin se, että Kemeli tarvii siihen keskelle rauhallisen sentteri. Platt on se mun mielestä se ratkaisu siihen hommaan. Ja sitten semmoinen kahden suunnan Hubacek-tyylisen laiturin siihen toiselle puolelle, mikä niin kuin painaa sitä laitaa Eesson taas. No silloin se olisi Jerry. Niin, siis joku tämmöinen viritelmä siinä. Eikö sitten, miten sitten, onhan täällä alaketjussa kuitenkin Samuel Salonen olemassa. Joo, mä haluaisin nähdä Samuel Salosen ja sitten tuon sanokaa nyt tämä Lahdesta siirtynyt tämä Severi Lahti. Niin Severi, siis joo. Mä haluaisin nähdä, kun ne on jo siviilissäkin hyviä ystäviä, niin mä haluaisin ne nähdä myöskin yhtä aikaa Askissa. Niin. Koska sen jälkeen, tai siitä voisi kehittyä semmoinen tuhkimotarina. No siinä vaiheessa mä itse tekisin semmoisen kentän tuohon noin, vielä jos me niin kuin väännetään tätä asiaa siihen, niin mä laittaisin Lahtinen Perttu Salonen. Mm-hmm. Koska Perttu on kuitenkin semmoinen ok, se on taitava jätkä, se osaa tehdä pisteitä, mutta se on myös semmoinen niin kuin toisaalta sitten polkee kahteen suuntaan. Salonen polkee kahteen suuntaan ja sitten Severi, no se polkee mihin sattuu aina välillä, mutta se on semmoinen taiteilijatyyppi tuossa, että niin kuin se on silleen, että se viehättää mua jollain tasolla se semmoinen tasonnosto, mitä se on tehnyt tuossa. Kyllä. Mutta kyllä mä silti vielä mietin itse tuommoista niin kuin ylivoimakoostumusta ja miettii sitä paikallisuutta. Niin. Et mietin, että jos siinä on Kemeli Lapapistossa toisella puolella, Puustinen toisella puolella, Rooba möyrii siinä maali eessä. Mm. Jerry pistää toimiston maalin taakse pystyyn. Niin, jos Jerry on siinä, niin tavallaan... Ja Gio Platt siinä pyörittää oikealla puolella. Mutta siitä ei puutu kuin yksi enää nyt, jos Hongalla ei tai olla vielä jatkosopimusta minnekin tai Plakkarissa, että tulisiko se nyt vielä vanhojen kavereiden kanssa kerran kokeilemaan, niin kyllähän siinä olisi semmoinen aika jyväskyläläinen ylivoimaisuus. Siinä olisi komea saada keskisuomalainen ainakin. Mä epäilen sitä, että tästä ainoastaan tästä hommasta niin puuttuu pakki nyt. Mm-hmm. Eli sen mä uskallan lyödä tässä näin niin kuin ison summan rahaa siihen, että vasen pakki niin tulee olemaan nyt siinä ylivoimalla, niin tulee toi Kemeli olemaan. Koska se on niin hävyttömän se lämäri, millä se ampuu sen tuossa, mutta kun se on niin merkattu jätkä kuitenkin siihen. Mutta siellä on semmoisia konnia, että nehän voi käyttää semmoisena niin sanottuna syöttinä sitä Kemeliä siinä, että kun sitä Kemeliä joudutaan pelaamaan koko ajan pois, niin muille aukeaa se tila siinä, että onko meillä sitten olemassa siinä, että jos se Platt pystyy pyörittämään, kun se pystyy pyörittämään sitä ylivoimaa niin kuin rauhassa, niin onko se sitten se turkkulainen Platt, kuka siihen viivaan nyt sitten saahankaan. Mä toivoisin siinä, koska niin kuin Sotka ei ollut mun mielestä, se oli peruspakki. Kyllä. Se ei ollut semmoinen niin kuin mun mielestä oikea vahvistus. Ja mä olin vähän sitä mieltä jo pitkään tässä näin itse, että niin sitä sopimusta niin ei välttämättä tulisi jatkaa. Ja se sitten tulikin silleen, että lähti ulkomaille ja yhteisymmärryksessä. Lopetettiin soppari siinä. Mutta ihan siis mielenkiintoinen kaus tulee olemaan. Ja mutta tämä on kunnon spekulointia tuossa. Hauska nähdä muuten harjoituspelejä nyt sitten katsoa, että minkälaisella nipulla lähdetään. Että näiltäkö pitsiturnauksakin sieltä kaksi pussia on jätkiä oikeasti. Lähtee painaa sinne. 10 pakkia lähtee sinne ja 20 hyökkääjää sinne. Ja 3 maalivahtia ja sitten vielä koko valmennusryhmä siihen mukaan, niin sen tarvii 60 hengen bussi. Kyllä. Ja päivän kunnon mukaan kaverit kentällä. Niin joo. Ihan siis
Mielenkiintoinen kaus on tulossa silleen, että jos rupeaa niin kuin miettimään sitä ja ketä sitä vielä sitä tullaan julkistamaan niin kuin muihin joukkueisiin ja muuhun kuin tämä KHL-kuvio ja kaikki, niin miten tämä liigan taso nousee, niin sehän tulee joka tapauksessa nousemaan, mutta kyllä. Kuinka paljon, niin se on sitten niin kuin kysymys. No sen, nyt on jo selvää, että se nousee merkittävästi. Niin. On huomattavasti viihdyttävämpää ensi kaudella katsoa jääkiekkoa kuin viime kaudella. Kärpät on tehnyt kovia hankintoja, Tappara on tehnyt, Ilves on tehnyt. IFK on oikeastaan ainoa, joka on ollut näistä isoista joukkueista niin kuin aika vaisu julkaisujen suhteen. Siellä ei ole kuulunut juuri mitään, että en mä tiedä, onko siellä urheilutoimenjohtaja lomailemassa vai missä se on, vai onko siellä sitten niin paljon isoja kaloja kiikarissa, että niitä ei ole saatu kaikkia edes mahtumaan internettiin. Niin mä veikkaan, voi olla ihan hyvin, että sitä ruvetaan kohta puoliin lätkäsemään, sitten tulee, että siellä Salvelainen pistää tulemaan sitten listaa, että nämä on palkattu meille, niin siellä on varmaan tyyli, no Nikuhan sinne on tietenkin viety tuossa noin. Kyllä mä uskoisin, että se sinne, Niku saattaa sinne mennä Nättisen kanssa pelailemaan. Niin, ja Mörkö Marko painaa tuonne Kärppiin tuossa, että se on isojen pelin mies. Sanotaan näin, että muutama peli tarvii pelata kauheessa hyvin. Se riittää. Se riittää Markolle. Markolle riittää se, että tulee tilipussit. Se on niin kuin semmoinen täsmäase. Mm. Täsmäase, että oikein mies oikeaan paikkaan, niin se on aina sieltä. Olisiko paikka tuossa Jypin 60 pelaajan rosterissa? En mä tiedä, tuossa Tohila ja Lassilan kanssa niin kuin, siellä olisi tarjolla varmaan tota. Mä en ehkä Marko näkisi vielä ihan viime tai lähivuosien Jyppeen laajana. En mäkään. Ei se, mä en tiedä, että miten sitten tuo tämä meidän valmennus sitten, niin se Rautakorpi, niin kun se on niin mystinen loppupeleissä. Se on vähän semmoinen, kun puhutaan, niin kaikki lempinimet on Tuukka Jukka ja Rautakyrpä ja kaikki mahdolliset tämmöiset. Kulta Jukka ja. Niin, ja sitten niin kuin se, että niin kuin, yksi asia, mitä mä oon paljon pohtinut, on se, että kun nyt Tapparalla on kuitenkin tämmöinen kohtuullisen hyvä valmentaja ollut tässä, niin olisiko se halunnut vielä se Rautakorpin valmentaa siellä Tapparassa? Ja mikä se, tuliko se sitten vastaan siinä, että ei hemmetti, että en mä kyllä pääsekään enää tässä, täytyy lähteä etsimään muuta joukkueita. Ja sitten se oli itse hyvä, kun se on aloittanut Jyväskylästä, niin paluu Jyväskylään ja bla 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 bla. Kyllä. Ja muuta. Ne tarinat oli ihan kohtalaisen hyvät, mutta niin kuin, haluaako se jotenkin kopauttaa sitä Tapparaa nyt? Onko tässä nyt sitten semmoinen tilanne, että on mielenkiintoinen nähdä, että siinä vaiheessa, kun Tappara kävelee tuohon Hippokselle tai Jyppi menee tuonne Tampereelle Nokia-areenalle, niin minkä näköinen vastaanotto sillä on ja miten siihen peliin lähdetään. Ja tässä on paljon niin hauskaa kysymyksiä. Siellä on Ville Niemiset. Niin, ja sitten tämä on jotenkin hämmentävää sitten tämä yhtälökin jotenkin silleen, että on paljon kysymyksiä. Joo, erittäin paljon ja semmoista hyvää tietyllä tavalla vähän kierron jännittyneisyyttä on tässä niin kuin ilmassa. Ja mä kyllä ostan tämän, että Tapparasta tavallaan ovet meni Jukalta kiinni valmennushommiin. Ja kiva olisi kuitenkin vielä valmentaa Jyväskylään, ok, valmentajaa tarvittiin. Jyväskyläläis lähtöisyys ei ole haittaa, niin kuin, ei meitä eikä Jukkaa yhtään. Ei. On Jalosen Jukkakin Jyväskylässä kuitenkin käynyt, eikö se pelannut tällä vai onko se valmentanut? Pelaa silloin, joo. Aika vähän. Niin, siinä on niin monta sellaista tavallaan hyvää juttua, minkä takia tuon voisi ostaa. Ja sitten vielä kun tiedetään, että sieltä Peltola yritettiin raapia tänne mukaan, OK, Peltola sitten ilmoitti, että hän lopettaa uransa. No, Plätseri sieltä nyt kuitenkin tuli sitten tänne. Niin on tosi mielenkiintoinen. Ja itse en tähän asti ole Jukasta juurikaan pitänyt persoonana, on vietävästi ärsyttänyt se tyyli mussuttaa tuomareille ja lehdistötilaisuudessa välillä vähän silleen narista. Sori Jukka, jos kuuntelet, mutta annan miehelle täyden mahdollisuuden Jypin peräsimessä ja mielenkiinnolla ensi kauden seuraan, että kuinka se lähtee siitä lutviutuun. Ja Nemo odotan taas sitten suurella mielenkiinnolla. Saadaan varmaan aika värikkäitä lausuntoja ja ehkä tietyllä tapaa vähän sellaista freshiäkin valmennusotetta tuonne koppiin ja jäälle. Siinä on paljon nyt seurattavaa ensi kaudella. Kyllä. Monta juttua, mitä tässäkin nostettiin. Nyt vaan vesikieli. Alkaa tämän seuraa pätkääkään, niin Pönö Heiskanen tässä näin, kun se on semmoinen tasapainoinen jätkä. Niin se on mukava mies. Se on niin semmoinen mukava mies siinä. Se on aina, joka niin herätä minkäänlaisia, se herkää pelkästään positiivisia tunteita tässä. Että, kyllä. Niin kuin, se Nieminen on sitä ihan oma lukuunsa. Ja sitten kun sillä, kun mua naarattaa se, kun eikö niillä silloin jossain vasta Rautakorvan kanssa mennyt sukset ristiin ja
Nieminen paineli jokin lukkoon, kun ei saanut Tapparan sopimusta. Mennä, ja, joo, jotenkin tälleen se varmaan, se oli joskus 2016 vai mitä se oli se vuosi. Ja sitten niin kuin, ja sitten kun se Rautakorpi on se persona, on kyllä semmoinen, niin kuin, mä kyllä ihan silleen, että kun me saadaan tähän Jyväskyläläisen jääkiekkopodcastin sen, niin mä niinku siinä on niinku semmoinen haastattelu, semmoinen tota niin kysymyspatteri täytyy täräyttää sille niinku, että katsotaan miten se vastaa niihin, koska se on aika suoraselkäinen jätkä minun mielestä. Kyllä. Sillä tavalla, että vastaa niinku ja se mitä niinku miten asia hänen mielestään on. Juuri näin. Varmasti saadaan hyvää keskustelua. Uskoisin, että saadaan kyllä Jukkakin tänne haastattelu. Itse tosin toivoisin, että jos tuohon saadaan jonkunlainen kausiennakko elo-syyskuun vaihteeseen tehtyä, niin ehkä voitaisiin ottaa Nemo siihen tavallaan tasoittamaan tietä ensin ja kertomaan vähän, että mitä valmennuksessa on muuttunut. Eikö se Nemo on vähän liian neutraali siinä hommassa, mutta mun mielestä Jukka olisi paljon parempi siinä, että tulisi niinku asiat käytyä saman tien läpi, kun se on semmoinen, että jos se ei miellytä, niin se kestää puoli tuntia, ja jos miellyttää, niin se on puolitoista tuntia. Just. Eikä jää epäselvää. Ei jää epäselvää siinä. Nieminen voi kertoa sinne jotain. Ja se on sitten niin, että me menemme tästä, tällä tavalla tehdään tämä asia, mutta sitten niinku Rautakorpi voi mennä. Me teemme sen näin. Niin. Ja se on selkeä siinä. Jätkät seuraava kysymys. Ja kieltämättä se oli ihan hauska, kun monta kertaa noissa lehdistötilaisuuksissa ihan sitä kerrottu, kun esiteltiin, että Jukka Rautakorpi on seuraava päävalmentaja. Ja siinä ei kerrottu sopimuksen pituudesta mitään. Tiedät, haluttiinko sitä sinne kohtaa kertoa. Mutta eka kerran, kun se joku kysyy, niin kyllä. Tiedän, että se on 3 vuotta. Joo. Niin. Saanko tämän muuten sano ääni? Niin, saanko tämän kertoa? Että tykkäsin tiivistä. Kyllä, sitä tietty suorasukaisuus, niin se on ihan hyvä valmentajan ominaisuus. Mitä veikkaa, että miten käy ensi kaudella, onko Jyppi pudotuspelijoukkue? Kyllä mä näen, että sieltä 6-8, niin siihen mennään. Että jos sen yli menee, niin sit mä oon tosi otettu, mutta sen alle niin on tosi petty. Kuka se pakki, ketä ne 2 pakkia, jotka julkaistaan tässä näin lähiaikoina? Tekis mieli sanoa, että Ovi, Tyy ja Niku, mutta tuskin tulee molemmat. Tekisi mieli sanoa Ovityö Niku. Mm. Sitten on vielä 1 miljoona kaivettavaa jostain niin kuin lompakosta. Eihän myö nähdä sitä, mikä Jypin kassan tilanne tällä hetkellä on. Siinä olisi kyllä aika raju kaksikko silleen. Jos saisi toisen valita näistä, niin mä kyllä ehkä lähtisin siihen Ovityyn, koska se on enemmän semmoinen Nikun lika tai vähän... Pikkusen se on, okei, se on paikallinen, se on taiteilija. Mutta se on 2-5 jätkä, niin se voi käydä harrastelemaan vähän aikaa vielä tuolla Sveitsissä hakemassa itselleen kokemusta. Ja sitten voi tulla, kun tuossa myöhemmin niin, tulee takaisin, niin tulee tuo Pesonen ja Vatanen ja Niku, niin voi ne tulla sitten 300 takaisin tässä näin. Että ne muut on 40, mutta sitten Niku on vasta 30. Joo, en mä sitä Ovityötä pahana pitäisi, mutta en kyllä Nikuakaan. Kyllä. Et vaikea on sitten sanoa, ketä muita pakkeja siihen voisi sitten. En ole nyt katsonut, että ketä on vapaana tällä hetkellä. En mäkään hirveästi. Mä oon pohtinut sitä, että mistä ne hankkii, koska ne tarvii tuohon profiilipakiin semmoisen niin vähän vanhemman kaverin. Ovityö olisi kyllä hemmetin hyvä. Se olisi aika pätevä kaveri. Mitäs Tommi? Olisi sitä paikallisuutta kanssa. Kyllä. Vanhaa JYP-historiaa kuitenkin. Kyllä. Paikka sama. En mä ole kyllä seurannut oikeasti yhtään. Niin, mutta monenneks tulee Jyppi ensi kaudella? Jyppi, kuuensakki heittämällä. Niistä pakeista mä en halua antaa mitään nimiä. Kyllä toi on nyt semmonen juttu, että jos ei sitä mene suoraan playereihin, niin tää näyttää pahalta tammikuussa, niin sit sinne tulee lisää jätkiä. Kaikki ennusmerkit on sinne suuntaan. Joo. En mä niin kuin jotenkin tuntuu siltä, että sitten että miten siellä pärjätään, niin se on sitten toinen tarina, mutta jollain lailla niin nyt tuntuu siltä, että jos se nyt tule tulosta ja tapahdu, niin on ihme. Mm. 2 vuotta on pidetty vähän silleen vakaalla kynttilää ja odoteltu, että milloin roihahtaa. Niin nyt jotenkin kaikki tähtimerkit osoittaa siihen suuntaan, että nyt pitäisi alkaa tapahtua. Syttyy kunnon kokko. Niin. Mitäs Heikki? Mihin sä näet Jypin ensi kaudella? Jätkät veikkaa sinne 6-8 joukkoon tuossa. Mä oon siinä...
kaikki muutkin joukkueet vahvistuu tällä hetkellä. Mm. Niin. Ja sitten kun se muutos, mikä tähän Jyväskylään tulee, on aika iso. Ja tämä on 3 vuoden projekti tälle Brautakorvelle olemassa. Niin ekana vuonna 8-10. Mutta sitten seuraavana vuonna, jos tämä saadaan tämä runko pysymään samalla niin kuin saadaan, että siellä että joitain kuitenkin pelaajia jatkaa siinä ja Puustisellakin se 3-vuotinen soppari. Niin vaikka sekin on, niin se vaatii. Ensi vuonna vähän haistellaan vielä, mutta sitten sitä seuraavana vuonna niin sitten paukautetaan sinne niin top utoseen heittämällä sinne, jos ei ole top neloseen. Koska se on vähän semmoinen homma aina, että muutos, mikä tehdään, niin nopean muutoksen tekeminen monissa asioissa on vähän haasteellinen. Tietysti tämmöisessä leissä kuin jääkiekko, se pystytään tekemään pelaajilla aika äkkiä, mutta niin kuin se, että se toinen ääripää on siinä, että tuleeko vähän niin kuin muuttuuko asiat liian äkkiä, kun jokaisessa kaupungissa oma kulttuuri. Mm. Niin se on nyt se juttu, mitä mä niin kuin funtsinut tässä vähän se. Ja sitten se, että miten tuo, kun oikeasti tuossa on hyökkäjiä 20 tällä hetkellä. On, ja haettu niin kuin kaikki mahdollinen tuolta vähän joka suunnasta. Tämä on jotenkin hämmentävä yhtälö, mutta mä niin kuin, kyllä se playereihin menee, mutta niin, en tiedä, ekalla kierroksella voi olla, että sääleissä sitten lähtee lauluun, mutta haluan olla väärässä, edelleenkin haluan olla väärässä. Hyvä. Ei ruveta riitelemään tästä. Liian lepposakeli ruveta riitelemään. Niin. Mutta on mielenkiinnolla varmasti kaikki ottaa tätä kautta, että mikä tämä tulee olemaan tässä. Ja mielenkiintoinen kuulla sitten, kun kausi alkaa, niin miten on kausikortteja lähtenyt menee ja minkälaisilla yleisökeskiarvoilla ruvetaan sitten hippoksella myllyttää. Se on sitten oma juttusa, että se on tosi mielenkiintoinen homma. On, mutta kyllä viime kauden niihin 1700-2200, niin niihin hyvin suurella todennäköisyydellä tulee kyllä aika iso positiivinen muutos. Niin, siihen vaikuttaa niin, tai jotenkin mä haluaisin vaan toivoa, että toi tautitilanne pysyy kurissa. Että, kyllä. Että kyllä mä muistelin, että silloin ennen kuin toi Pepe pullautti, niin hallilla ei ollut niin kuin hetkinen, siitä alkaen, milloin Korpela tuli toimitusjohtajaksi? 4 vuotta, kun siitä niin. Vai. Niin silloin mä muistelin, että sinä aikana, kun hän on ollut ennen covid-aikaa, niin ei yhtään kotipeliä ollut, missä olisi alle 3000 ihmistä. Joo. Ja nyt kun miettii 2 viime kautta, niin niitä taisi olla niin kuin yhden käden sormilla laskettavissa. Että millä oli yli 3000. No se oli tämä opiskelijapeli. Olisiko ollut joku kärppäpeli, J.P. Hytönen. Ehkä joku IFK-peli. Mutta siinä ne melkein oli. Ja nyt niin kuin, jos eletään niin kuin jännittävää aikaa, senkin takia mun mielestä olisi tosi tärkeä jyväskyläläisille ylipäätään tapahtumille toi J.P. Alkaisi pärjäämään, koska siellä on tosi monta muutakin kulttuuritoimijaa, jotka odottaa tällä hetkellä ja tappelee siitä vapaa-ajasta. Juuri näin. Senkin takia olisi tosi kiva, että tänä vuonna Jyppi pärjää ja ainakin pelaa semmoista kiekkoa, että sitä on kiva ihmistä mennä katsomaan. Kyllä. Ja vielä jos saataisiin Hippos-hanke nyt käytettyä taas ainakin seuraavalle valituskierrokselle, niin. Siinä meni jo pesistadionille ne rahat. No on niin. Mutta kaiken kaikkiaan niin positiiviseltahan tämä nyt näyttää. Pieniä ehkä varjoja siinä on just tämä ostojoukkueen leima nyt tähän alkuun. Mutta ja runsauden pula varsinkin hyökkääjä puolella. Niin. Mutta kyllä mä näen, että ne siitä rupeaa lutviutumaan tuossa. Nyt kuitenkin pitsiturnaus kertoo vähän, sen jälkeen tulee harkkapelejä ja huom, JYP Kärpät Suolahden uudessa jäähallissa. Sinne ihmiset, muistakaa mennä. Viime vuonna kävin katsoin siellä JYP Kalvapeli ja oli kyllä huikea tunnelma, kun oli mökki loppuun myyty ja sai katsoa live-jääkiekkoa. Puitteet on hienot. Kyllä. Otetaanko tähän loppuun? Mitä me näette nyt tehdä tässä kesälomalla? Jaa. Tässä on vielä ihan tämä virallisen kesälomaa jäljellä silleen, että toinen päivä 8 pitäisi mennä näyttäytyä työmaalla, että tässä vielä 3 viikkoa jäljellä tämä souto, niin en tiedä, varmaan perheen kanssa pitää jotain touhuta tuossa ja käy vähän tuolla pelaille höntsykiekkoa. Vuorot pyörii taas puukilla oikein hyvin tuossa, niin semmoista ja
En tiedä. Nyt keli on kyllä niin hyvä, että nyt menisin niin muutaman kaljan vielä juot sillä terassilla, että tämän jälkeen tämän meidän lähetyksen jälkeen. No. Se on semmoinen, mitä mä menin seuraavaksi tehdä tuossa. En ole hirveän pitkälle en ole jaksanut nyt oikeasti miettiä, että Mitä Riku? Kyllä, mulla ensi viikon jälkeen, kun alkaa sitten virallinen kesäloma, niin en ole tehnyt kanssa kyllä oikeastaan minkäänlaisia suunnitelmia. Että moottoripyörällä meinasin ajella ja Tuokkolan Pekin All Stars-ottelu 37. Niin siellä käy tekemässä live-striimin. Siellä on aika kova kattaus pelaajia tulossa. Jos ei kuulijat ole keksinyt vielä, niin Peki on muuri nimellä Instagramista löytyy pelaajajulkistuksia ja melkein sanotaan, että pari uutta pelaajaa viikossa tupsahtaa, oliko tänään vai eilen tuli Tuppuraisen Allu sinne ja siellä on kovia luita kyllä pelailemassa. Niin Se on reenaamassa, mutta Peki tuolla, siellä on Salamisen Kimmo käynyt ja sitten tuli tuo muitakin näitä liikekiekkoilijoita käynyt sutimassa, käynyt vetelemässä vähän rankkareita. Joo. Puukilla ainakin nähnyt siinä, kun on käynyt itse höntsäilemässä. Joo, Peki on ottanut kyllä tosissaan sen homman, ja me käytiin tuossa toissa viikolla käytiinkin Alavudella jäähalli katsomassa, ja siellä on hyvät puitteet kyllä. Niin pelata jääkiekkoa, kun käy katsomassa jääkiekkoa, ja tehdä myöskin live-striimiä siitä, että se on semmoinen oikeastaan ainoa kiveen hakattu, ja muuten mennään fiiliksen mukaan, ja pyritään välttämään kaikkea tämmöistä epämiellyttävää tekemistä. Että. Kyllä. Mitäs Tommi? Ajattelin, en tiedä, pitäisikö ruveta varailemaan jo olkapääremonttia tuonne syksylle, mutta meidän pelaa niin paljon padelia kuin kerkiä ja varmaan jopottelen kaljaa. Ja kerro pelaa pesäpalloa. No tämän, joo, itse asiassa pesäpalloa nyt sitten yläasteaikojen jälkeen, niin käyn läpsyttelemässä semmoisen pelin ja koetan tuhota mahdollisimman monta keskiolutta. No niin. No sitä jo siinäkin. Kyllä se näin menee. Näin se vaan menee. Ihan perinteinen kesä. Kyllä. No minulla on ehkä aikaisempiin käsiin pois lukien se, että aina on ollut jotain pakotettua tekemistä seinäremonttia kotona tai jotain muuta, niin nyt mä en tälle kesällä ota mitään sellaista. Mun pitäisi perkele tuo valtava terassi, pitää terassiöljyt siihen, mutta naapurin vesku sanoi, että se helppii siitä, mä sitten otan pakin kaljaa sinne, eikä me saa tehtyä siinä, mulla on muutama neljä siinä olemassa. No ei kuulosta. Mä tehdään projekti. Mutta ei kai siinä mitään, tää on hauska ollut tää kausi ollut ja vähän myöhään herättiin, mutta ei kai se mitään. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Just näin. Hauskaa tekeminen ja tämä nyt oikein kruunaa. Tämä on kerrankin sattu hyvää keliä, ettei 7 astetta ja vettä tulisi poikittaa. Ja parasta tapauksessa perkele rakeita tuota taivaalta. Niin. Kyllä. Eka jakso mutta tehtiin sille, että tuli -30 astetta pakkasta. Niin oli. Jännittää, että lähteekö Fabia sitä pihalta enää käyntiin. Niin muuten oli. Sinne oikeasti tultiin toppakamat päälle siihen. Ja sitten niin piti teepajalle heittää sille, kun hikoili ja jännitti niin paljon. Nyt ei nimittäin voi kertoa, että jännitä kyllä yhtään. Nyt ei jännitä yhtään. Nyt on tullut semmoinen suht hyvä tämmöinen, ehkä rutiini vielä, mutta semmoinen sanotaan, että varmuus tähän tekemiseen. Ja ei tarvii ihan hirveästi enää änkyttää. Että. Onko tullut niin sanotusti luottavainen olo tähän puheen? Säkään et ole enää moneen jaksoon puhunut tästä sun luottamuspulasta. Mutta kaiken kaikkiaan tämä on ollut kyllä huikea 11 jaksoa nyt, kun tämä rupeaa olemaan loppusuoralla, niin todella mielenkiintoisia juttuja, mukavia jätkiä, mukavia vieraita, hyvin katsojia ja eihän tässä voi olla kuin tyytyväinen. Kyllä, juuri näin. Ei auta mitään muuta kuin mennä eteenpäin. Nimenomaan. Syödään se tavara ja mennään eteenpäin. Juuri näin. Nukutaan ja mennään eteenpäin. Kyllä. Kiitoksia kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Peki vedetään All Stars-ottelu 37. YouTuben live-striiminä. Vähän haastatteluita ja koko ottelu selostettuna. Ja sitten elokuun loppupuolella, kun kausi rupeaa lähestymään, niin palaillaan sitten vähän kausiennakon tiimoilta ja ruvetaan siitä tykittämään kautta numero 2 purkki. Ei muuta kuin oikein hyvää kesää kaikille. Kiitos. Kiitoksia. Ei tarvitse sanoa nyt, että minä lähden tästä Vaajakoskelle, koska me olemme Vaajakoskelle. Nimenomaan. Me olemme Vaajakoskelle. Palaillaan. Näin tehdään. Hyvä. Hyvä. Moi. Moro.